Moikka! Joulutunnelma, se on vaan tullut tänne eduskuntaankin. Vuosi lähestyy loppuaan ja tämän vuoden surullisen, murheellisin tapahtuma on minun mielestäni ollut se, että Venäjä hyökkäsi laittomasti, rikollisesti, raakalaismaisesti naapurinsa Ukrainan kimppuun ja tästä sodasta, suursodasta on jo nyt aiheutunut satoja tuhansia kuolonuhreja. Otetaan perusasiat vielä kerran. Venäjän hyökkäys, sehän aloitti jo 2014, mutta puhutaan tästä suurhyökkäyksestä. Venäjän hyökkäys on kaikin tavoin vastoin kaikkia myös Venäjän ja edeltäjävaltion neuvostoliiton solmimia kansainvälisiä sopimuksia. Se on vastoin YK-sopimuksia, se on vastoin Euroopan turvallisuus- ja yhteistyökokouksen sopimuksia. Se on vastoin kaikkia Venäjän tekemiä sopimuksia. Ja näiden samojen kansainvälisten sopimusten, eli kansainvälisen oikeuden eräältä voin mukaan, Ukrainalla on täysi oikeus itse tai yhdessä muiden kanssa, muilta apua saaden, puolustautua tätä hyökkäystä vastaan. En ymmärrä, että tänäkin päivänä, ja minäkin saan sellaisia kirjeitä ja meilejä, tänäkin päivänä jotkut suomalaiset puolustelee tätä Venäjän raakalaismaista rikollista toimintaa. En tarkoita niitä sotarikoksia, murhia, raiskauksia, vaan itse tätä sodan aloittamista keskellä Eurooppaa, meidän aikana. Entiset kommunistit tai nykyiset kommunistit, ne on sitä mieltä, että syypää on USA ja NATO, koska ne on äidin maidossaan saaneet tai nuoruudessaan saaneet sen tartunnan, että tapahtui mitä tahansa ikävää ja kurjaa maailmalla, niin aina syypää on vähintään USA ja tässä tapauksessa USA lisäksi siis NATO. Miten niin ne on syypäitä? Puhutaan NATO-laajentumisesta. Kansat, jotka ovat vapautuneet kommunismin ja neuvostotun ikeen alta, Baltian maat, Puola, Tsek Tsekki, Slovakia, ovat hakeutuneet Naton suojiin. Miten tämä uhkaa Venäjää? Miten se olisi voinut oikeuttaa Venäjän tämän hirvittävän sotaretken? Sitten on äärioikeisto. Ne on varmaan sit sitä mieltä, että joo, vahvemmalla pitääkin olla oikeus tällä tavoin käydä heikomman kimppuun. Ja suurvallalla pitääkin olla oikeus ottaa takaisin sitä, mitä se on menettänyt. Nämä piirit ovat mielestään hyvin kansallismielisiä. No miettis kerran, että mitä se tarkoittaa Suomelle, jos hyväksytään se, että suurempi naapuri saa hyökätä pienemmän naapurin kimppuun ja ottaa takaisin sen, mikä ehkä yli sata vuotta sitten on kuulunut tälle suuremmalle valtakunnalle. Ukrainaan pitää saada mahdollisimman pian rauha. Ihmisten pitää päästä jatkamaan elämäänsä. Mutta ei se rauha siihen voi perustua, että tämä hyökkäjävaltio Venäjä saavuttaisi hyökkäyksellään, ei alkuperäisiä tavoitteita, mutta kuitenkin valtavia laajennuksia omaan alueeseensa, valtavia miehityksiä Ukrainan alueesta, että se voisi osana rauhaa liittää ne itseensä. Rauhan pitää perustua siihen, että miehittäjä hyökkää ja vetäytyy ja kunnioittaa aidosti Ukrainan itsenäisyyttä ja suvereniteettia ja että Ukraina saa tälle riittävät takuut tällä kertaa. Ei saanut budapesti julistuksessa. En ymmärrä, mitä Saksa ja Ranska tässä pantaavat. Miten Venäjä tarvitsisi jotain turvatakuita? Kuten olen monta kertaa sanonut, kuka sinne on höykimässä? Mikä sitä on uhkaamassa? Onneksi se Suomessa vasemmiston ja äärioikeiston pääpiru USA tukee vahvasti Ukrainaa tässä tilanteessa. Venäjä on nyt ilmoittanut laittavansa lisää sotilaallisia panostuksia tänne Suomen vastaiselle rajalle ja muutenkin. Lopettaisivat sen valehtelemisen omalle kansalleen, että Venäjä on jotenkin uhattuna. Se ei ole. Keskittyisivät oman kansansa elämän olosuhteiden ja elintason nostamiseen ja sellaisen tavallisen arkisen siviilielämän mahdollistamisen. Mutta tällainen toiminta on kai Venäjää johtavilta entisiltä kommunisteilta liikaa vaadittu. Viikko sitten BenTVssä puhuin siitä, miten sähkökriisi, sähkön hinnan huikea nousu yllätti Marinin vasemmistohallituksen aivan samalla tavalla kuin joka syksy talvi yllättää autoilijat. Nyt on hallitus tehnyt nopeasti mallin, tällaisen kertakorvausmallin, ja totta kai siihen on nyt perehdyttävä, kun ne parametrit saadaan kohdalle. Yleensä on kuitenkin niin, että hosumalla ei hyvää synny. Pääministeri Marin väitti A-studiossa, että tätä mallia on valmisteltu, tai erilaisia malleja on valmisteltu kyllä jo loppukesän budjettiriihestä lähtien. Muutama minuutti myöhemmin saman studion tuli TEMmin energiaosaston vetäjä, joka kertoi, että tässä on nyt viikossa rykästy, tämä on hänen käyttämänsä ilmastu, ilmaisu, uusi malli. On valitettavaa, että Marinin hallitus ei tarttunut kokoomuksen jo kuukausia sitten esittämään hintakattomalliin, mutta nyt sitä valmistellaan. Ehkä se ensi talveksi, siis vuoden päästä talveksi auttaa. Voi olla, että silloinkin sille on tarvetta. Katsotaan. Taiteilijoiden kiasmaboikotti on toivottavasti lässähtämässä tai ainakin nuupahtamassa omaan mielettömyyteensä. On kuitenkin yksi porukka, joka on innostunut tästä boikotista, nimittäin uusnatsit. Nuo, jotka eivät juutalaisvihaansa peittele, ehkä päinvastoin ylpeilevät sillä. He nimittäin ovat allekirjoittaneet näitä boikottijulistuksia ja ovat nettilehdissään ja erilaisilla sivuillaan mainostaneet tätä antisionistista boikottia. Nyt on myös sitten oikein Hesarin palstoilla professori todistellut, että ei kaikki Israelin politiikan arvostelu ole juutalaisvastaisuutta. No ei tietystikään ole. Kuka sellaista edes väittäisi? Päinvastoin, nytkin maahan on tulossa hallitus, joka tulee tekemään paljon sellaista, jossa minunkin mielestäni on paljon arvostelta. Mutta onko se juutalaisvastaisuutta? Tämä on kysymys. Että Kiasman tukisäätiön hallituksesta valitaan yksi ihminen, juutalainen Pojut Zabludovits, nostetaan hänet tikunnokkaa, vaaditaan hänen erottamistaan Kiasman tukisäätiön hallituksesta, muista hallituksen jäsenistä, heidän varojensa taustasta, heidän mielipiteistään, heidän suhtautumisestaan Israeliin, ei olla tippaakaan kiinnostuneita. Sen sijaan pojusta, pojut tehdään vastuullinen sille, mitä Israelin politiikka tekee. Jos ylivakkurilla ja kumppanilla olisi puhtaat jauhot pussissa, ne ei valehtelisi julkeasti ja julkisesti, ettei kampanja muka kohdistu yhteen ihmiseen. Totta kai se kohdistuu yhteen henkilöön. Oli motiivit taustalla mitkä tahansa, niin tämä boikottikampanja kampanja kohdistuu vain ja ainoastaan siihen, että Zabludovicin pitää erota Kiasman tukisäätiön hallituksesta. Lopettakaa valehtelu. Näillä ajatuksilla toivotan kaikille, myös näille taiteilijoille, oikein hyvää ja rauhallista joulua. Silloin meillä kaikilla on mahdollisuus toivottavasti rauhassa miettiä omia ajatuksiamme seuraavalle vuodelle. Moi!